oikeastaan missään muussa Euroopan maassa ei tuoda niin paljon sähköä siitä käytetystä sähköstä kuin Suomessa. Se on meille haaste. Me maksamme muille maille siitä, että he tekevät meille sähköä ja kyllä on hyvin tarpeellista lisätä omaa sähkön tuotantoa. Tällä hetkellä tuomme sähköä eniten Pohjoismaista, Ruotsista ja tuomme sitä myös merkittävästi Venäjältä. Suomi on osa pohjoismaisia sähkömarkkinoita ja pohjoiseurooppalaisia sähkömarkkinoita ja siellä sen markkinan ajatuskin on, että kaikki tuottavat sähköä ja sähkö virtaa sinne, missä sitä eniten tarvitaan ja meidän suomalaisten olisi näillä markkinoilla hyvä parantaa omia asemiaan ja lisätä meidän omaa kilpailukykyistä sähkön tuotantoa. Suomessa tuotetaan sähköä monella tavalla. Meillä on käytössä ydinvoimaa, joka osuus meidän sähköstä on noin neljännes. Sitten me tuotamme sähköä yhteistuotantona, kun tarvitsemme teollisuuteen höyryä tai kaukolämpöä asuntoihin, niin tuotamme samalla sitten polttoaineella sähköä. Sen osuus on noin neljännes. Sitten meillä on vesivoimaa, erillistä sähkön tuotantoa ja kasvavassa määrin tuulivoimaa ja aurinkosähköä. Suomi on asettanut itselleen ihan lainsäädännöllä ilmastolailla tavoitteen, että vähennämme päästöjä vähintään 80% vuoteen 2050 mennessä. Ja meillä on jo aika kunnianhimoiset tavoitteet vuoden 2020 osalta ja tulee olemaan sitten EU-laajuiset tavoitteet vuoden 2030 osalta. Eli meillä on hyvin määrätietoinen tavoite vähentää kasvihuonekaasupäästöjä. Tärkeimmät keinot kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen on se, että vähennämme fossiilisten polttoaineiden käyttöä, korvaamme sitä uusiutuvilla energialähteillä ja sähköllä, joka on tuotettu päästöttömästi. Sähköä voidaan tuottaa päästöttömästi monin tavoin uusiutuvilla energialähteillä, tuulienergialla, vesivoimalla, bioenergialla, aurinkosähköllä ja ydinvoimalla. Uskon, että nämä kaikki tuotantomuodot ovat hyvin tärkeitä tulevaisuudessa juuri sen ansiosta, että ne ovat päästöttömiä ja nämä energiavarat ovat mittaamattomat ja voimme paljon niitä hyödyntää.